Jarmo taas täältä Ulpila uutisista. Tervehdys. Joulu lähestyy. Se meni jo toinen adventtiviikko ja nyt on tasan 2 viikkoa jouluun, että kyllä se syksy vaan sieltä olla möllötti oli ja meni ja nyt on jo talvikuukausi menossa pitkällä ja uusi vuosi tulee, että heilahtaa kun näin joulukuu alkaa taittua puoleen väliin, niin se on aika lailla haipakkaa se joulun yli meneminen. Niin se on yleensä aina vähän mennyt, että se joulu on sitten niin kuin ollut semmoinen, se menee aika kiireelläkin ohitte. Ja ei huomaakaan, kun on loppiainen jo. Mutta se on viikko 50. Tuossa meni itsenäisyyspäivä viime viikolla ja Leineperin joulumarkkinat meni ja siellä joulumarkkinoilla teltalla kävi jälleen kova kuhina aamu 9 iltapäivä 4. Sää suosi aika kivasti, välillä tuli kyllä lunta vähän, mutta aika paljonkin, mutta kyllä se semmoista räntälunta. Monta sataa kuumaa mehua ja piparia sai jakaa pois ja hyviä puheenaiheita samoin, josta aina se talous tuntuu olevan päällimmäisenä. Ihmiset on aika lailla peloissaan siitä, että miten meidän taloudellinen tilanteemme, kuinka me tullaan pärjäämään taloudellisesti jatkossa. Siitä ollaan aika kovasti huolissaan ja ihan aiheesta. Mutta nyt oli kyllä sellainenkin aihe kuin 612 soihtukulkue. Mikä se on ja keitä siellä on ja miten ylipäätään ihmiset ja lehdistö siihen suhtautuu. Ja mistä saamme faktatietoa, millaisia ihmisiä siellä oikein on kulkenut ja kulkee ja millä asialla? No toi Ivan Puopolo teki aiheesta hyvin omanlaisensa ja erittäin analyyttisen lähetyksen. Hän kuunteli kaikki aiempien vuosien juhlapuheet. Siis jokaisen juhlapuheen. Ja analysoituaan ne hän totesi, ettei löytänyt ainoatakaan lausetta puheista, näistä juhlapuheista, siellä pidetyissä juhlapuheista, joissa olisi ollut minkäänlaisia rasistisia viitteitä, ei demokratian vastaisia viitteitä, eikä minkäänlaisia vihapuheisiin viittaavia lauseita. No miksi sitten 612 kulkue on niin äärimmäisen, tai saanut siis tämmöisen äärioikeistolaismaisen maineen? No se johtuu siitä, että kulkueenhan perusti aikoinaan äärioikeistoon liittyvät henkilöt, jotka sitten järjestönä lakkautettiin ja tämmöisellä ihan oikeuden päätöksellä. Se oli tämä joku, mikä vapausrintama, se nyt pohjoismainen joku hölmö se oli kuitenkin tämmöinen, ja maine siis jäi, jota nyt on hirveän helppo hyödyntää nimittämällä tavallisia isänmaataan rakastavia kansalaisia äärioikeistoksi ja natseiksi. Ja se on aika lailla ärsyttävää, että kun tämä sitten kuitenkin jäi elämään tämä 612 kulkuen, ja siihen on aina liittynyt isänmaallisia ihmisiä, eikä ne alkuperäiset järjestäjät oli jotain ääriaineksia, mutta ei niitä ole enää siellä ollut niin kuin vuosiin. Puopolo lähetyksessään otti esille erinomaisen huomion myös tästä kulkuesta, kun media puhui, että siellä on tätä ääriaineksia. Nyt
sitten. Ja ihan pääministeriä myöden aletaan laukomaan sitä, että siellä on ääriaineistoa, aineesta, ja sinne ei saisi missään nimessä osallistua. Ivan sanoi, että kaikissa vapaissa mielenosoituksissa voi olla ketä tahansa ja mitä tahansa, koska sinne voi tulla kuka tahansa ihan vapaasti. Eikä sitä voi kukaan estää niitä tulemasta sinne. Se ei kuitenkaan tarkoita sitä, että kulku olisi millään tavalla ääriliikkeen masinoima. Samalla tavalla voidaan verrata tähän Stockmannin hulluja päiviä, koska varmaan niihinkin osallistuu joku äärimielinen henkilö. Sekä äärivasemmalta että äärioikealta, eikä heitäkään voi asialle, hekään voi sille asialle yhtään mitään, että sinne niihin hulluille päiville vaan tulee ihmisiä, joilla saattaa olla päässään ääriajatuksia, jopa ihan kauheita. Eikä se tee hulluja päiviä natsitapahtumaksi. Ja näin ollen, niin ei tämä 6.12kaan, että pitäisi oikeasti olla avoin sille, että ottaa selvää. Petteri Orpon olisi syytä itse marssia kerran katsomaan sinne, että mitä se 6.12 kulku oikein pitää sisällään. Keitä siellä on ja näin. Lehdistö tuppaa myös kertoa puolitotuuksia. Ihan heidän oman agendan mukaansa antaen ymmärtää, että juuri tästä 6.12 kulkuen mielenosoittajista 40 kappaletta otettiin kiinni ja vietiin putkaan. Koska lehdistö kutsui heitä vain mielenosoittajiksi eikä eritellyt keitä ne oli. Joten siinä saa heti kaikki sellaisen käsityksen, että ne oli 6.12 kulkuen osallistuja. Yhtään ainutta 6.12 kulkuen osallistujaa ei viety putkaan. Todellisuudessa nämä kaikki kiinniotetut mielenosoittajat olivat anarkistisia vasemmistolaisia, jotka huusi näitä iskulauseita, ei natseja Helsinkiin ja niin edelleen. Ja kun sanat ei enää riittänyt eikä tehonneet, niin he psyykkas itsensä väkivaltaa, joka päättyi sitten putkareissuun. Nämä anarkistiset vasemmistolaiset, niin ne ovat joka ainoa itsenäisyyspäivä olleet suurena riesana Helsingin kaupungin poliisille tai Helsingin poliisille. He puhuvat aina lähimmäisen rakkaudesta ihan lumen mielessä, mutta heillä on aivan toiset ajatukset. He puhuvat hyvepuheita, mutta sitten he kuitenkin heittelevät pyörätelineitä Louis Vuittonin näyteikkunasta sisälle. Milloin ne taas harrastaa muuta ilkivaltaa. Ja tätä on jatkunut siis läpi joka vuosi ja aina maamme itsenäisyyspäivänä erityisesti. Kaiken lisäksi he ovat osallistuneet erittäinkin raakoihin ja julmiin väkivaltarikoksiin, joita meidän media systemaattisesti koittaa peitellä. He ovat siis niitä samoja, jotka sytyttivät punaisen lyhdyn Helsinkiin 1918 sinne Hakaniemen rantaan. He ovat ennen muuta suomalaisuuden vihaajia, niin kuin ne oli silloinkin siihenkin aikaan, kun Suomen sisällissota syttyi. Ne oli suomalaisuuden vihaajia. He ovat erittäinkin organisoituja. Heitä on todella paljon Helsingin seudulla ja heihin kuuluu muun muassa sellaiset järjestöt kuin Elokapina ja tällainen Silakkaliike ja monet muut nimikkeet, jotka kaikki kuuluisi ehdottomasti lailla kieltää, koska vastaavia muita ääriliikkeitä on lakkautettu ja paljon vähemmästäkin. Meillä on erittäin suosittuja poliitikkoja, jotka esiintyvät varsinaisina äiti Teresoina,
mutta kun heiltä kysyy, tuomitsevatko he vasemmiston tekemät laittomuudet ja väkivallanteot, niin he systemaattisesti vaikenevat. Esimerkkinä tästä nyt on tämä entinen puolustusministeri, ei vaan opetusministeri, Vasemmistoliiton entinen puheenjohtaja, nykyinen EU-meppi Li Andersson, joka osoittaa erittäinkin kummallista suhtautumista poliittiseen rikollisuuteen. Hänen osallistumalla henkilökohtaisesti äärimmäisen brutaaliin vasarahyökkäykseen syyllistyneen ryhmän tukitilaisuuteen viime keskiviikkona. Ryhmä hyökkäsi viime vuoden helmikuussa kansallismieliseksi epäilemiensä kimppuun joukolla takapäin, hakaten näitä vasaroilla ja aiheuttaen vakavia vammoja näille henkilöille. Osa ryhmän jäsenistä on vangittu ja heitä vaaditaan luovutettavaksi muun muassa Unkariin oikeudenkäyntiä varten. Eli he ovat kansainvälisiä rikollisia, joita sitten tämmöinen Li Andersson meillä hyysää ja komppaa. Vasemmisto ei tietenkään halua aatetovereidensa joutuvan vastaamaan rikoksistaan, ja näin he käykin tällaista niin sanottua solidaarisuuskampanjaa mukaan näiden puolesta. Li Andersson aikoo osallistua tällaiseen tapahtumaan eikä missään tahansa roolissa, vaan oikein puheen pitäjänä. Eli hän siis puolustaa tällaista aivan jäätävän väkivaltaista ryhmän tekemistä. Ja tämä kyse on siis samasta Li Anderssonista, joka viikko sitten kirjoitti pitkän itkuvirren Teemu Keskisarjan osallistumista tähän 6.12 kulkueeseen. Ja jonka tarkoitus on muistaa menneitä sukupolvia. Eli 6.12 kulkueen tarkoitus on isänmaallinen muistotilaisuus ja kunnioitus kaikella tavalla meidän isänmaata ja itsenäisyyttämme. Nyt Li Andersson antaa tukensa brutaalille väkivallan teolle, jossa uhrit valikoitiin satunnaisesti oletusten perusteella. Aivan niin kuin joku prätkäjengi, joka piripäissään menee väärästä ovesta, murtautuu sisälle, kun ne aikoo periä rahaa joltakin velkoja. Näitä on tapahtunut tällaisia. Kyse on ilmeisesti paremmasta väkivallasta. Niinhän ne on yleensä sanonutkin näin. Eli ne on niin kuin Li Andersson kuin moni muukin näistä vihervasemmistolaisista, ne on sanonut, että jossain määrin laittomuus on kannatettavaa. Valtamedia ei ole toistaiseksi yllätys kirjoittanut sanaakaan. Eikä Yle eikä ole järjestänyt A-studiotkaan mitään asian tiimoilta, vaikka puhutaan hyvin, hyvin väkivaltaisesta teosta ja sen puolustamisesta. Meillä on siis edelleen yhtä paljon tehtävää kuin oli muutama vuosi sitten. Eli ei olla oikein päästy puusta pitkään, jotta maahamme saataisiin oikeamielisyys palautettua. Onkohan meillä oikeamielisyyttä ollut enää 10 vuosia, en tiedä. Maamme lähti ainakin hyvin, hyvin jyrkkään laskuun vuonna 2018 jälkeen. Ja sen korjausliike on todennäköisesti jo liian myöhäistä. Emme ehkä enää selviä tästä ilman suurempaa konfliktia, ainakaan siellä pääkaupunkiseudulla. Että täällä maaseudulla me selvitään vielä niin kuin jotenkin tästä yli. Mutta
Mutta pääkaupunkiseudulla tullaan paha veri päästämään vielä pois. Se on vaan valitettava tosiasia. Sitten valtuuston esityslistalla tulee olemaan 13.12. eli perjantaina. Osavuosikatsaus 39. Tilikauden alijäämä oli syyskuun lopussa 495 903 eli 500 000 euroa. Eli tämä alijäämä on 500 000 euroa. Se tarkoittaa sitä, että noin 2 miljoonaa euroa meillä on vuosittainen alijäämä Ulvilassa. Ja tästähän suurin osa edustaa kaupungin konsernin ongelmallinen taloyhtiö, Ulvilan Vuokratalot Oy, jonka kuluista tämä kyseinen ongelma johtuu, ja siitä ei päästä eroon. Ja tästähän käytiin syksyllä Noormarkussa talousseminaariakin aiheesta ja sen korjausliikkeistä, joita nyt on hirveän vähän tarjolla. Ja näinhän 0,5% nostettiin sitä veroäyriä Ulvilassa just tämän korjausliikkeen saavuttamiseksi, mutta sillä ei saavuteta vielä kuin se 1 miljoona. Sillä ei 2 saada, eli loput joudutaan jostain muualta ottamaan. No, tämä esityslistalla on lisäksi ensi perjantaina päätösehdotus. Kaupunginhallitus päätti yksimielisesti esittää valtuustolle, että valtuusto päättäisi hyväksyä Priitalan päiväkodin hankesuunnitelma ja valita hankkeen rahoitusmalliksi leasing-rahoitus tämän päiväkodin tämä päiväkodin hankesuunnitelma. Mä nyt en muista, oliko se oli muistaakseni laajennus. Niin se taisi olla. Ja sitten päätösehdotus kaupungin hallitus päätti yksimielisesti esittää valtuustolle, että valtuusto päättää hyväksyä Ulvilan kaupungin Koskin koulun ja varhaiskasvatuksen sekä liikuntatilan hankesuunnitelman ja valita Koskin koulun varhaiskasvatuksen tilojen rahoitusmalliksi vuokrasopimuksen ja Koskin liikuntatilojen toteuttamiseksi kaupungin omaan taseeseen tehtävän investoinnin. Eli tämä palloiluhalli tulisi olemaan siis omarahoitteinen ja sitten tämä koulurakennus tulisi olemaan tämmöinen vuokrarakennus, joka on elementtirakennus. Ja samoin tämä Priitalan päiväkodinkin, tämä rakennusmalli oli tämmöinen elementtipohjainen ratkaisu, jossa sitten taas niin kuin, käytetään leasing-rahoitusta siinä. En tiedä, minkä takia tässä nyt käytetään leasingiä tossa ja vuokrausta tässä toisessa, mutta näin joka tapauksessa toimitaan. Tässä oli kaikki tällä kertaa jos tykkäsit videosta, niin klikkaa tykkää painiketta ja tilaile kanava. Näemme viikon päästä uudelleen.